Kun myynti ei vedä, se on oire jostain syvemmästä ongelmasta. Ja ratkaisu ei välttämättä ole myyntiaktiivisuus. Tässä 4 ajatusta. Tarjoamalla ei ole kilpailuetua. Se ei erotu tarpeeksi kilpailijoista. Asiakkaat ei näe sen kummempaa arvoa. Voit myydä heikolla tarinalla. Helposti myynti esittelee tuotteen tai palvelun ominaisuuksia, vaikka ei olla ymmärretty, mikä asiakkaan todellinen ongelma on. Keskity ongelmaan, käytä AI:ta siihen. Myynti voi panostaa liikaa vääriin asiakkaisiin. Asiakasvalinta eli segmentointi ei silloin lennä. Kun asiakkaalla on raha vähissä, vain ydinongelmaan investoidaan. Haluatko apua näiden juurisyiden pohtimiseen? Niiden löytämisellä voit tehdä nopeita ja ratkaisevia korjauksia.